Hyvää huomenta. Ihana Sanna-Kaisa, kun herätät tämmöisellä tonttutanssilla. Eli moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Täällä me ollaan Rovaniemellä rekikoiraseminaarissa. Ja ollaan eilen jo tultu tänne. Ja täällä on Sanna-Kaisa ja Sara mun kanssa samassa hotellihuoneessa. Mä kävin eilen näöntarkastuksessa Synsamilla. Mulla oli tarkoitus, mä hankin uudet silmälasit itselleni, mutta mulla oli silmänpaineet koholla. Ja toisessakin niin mun näkö oli huonontunut tosi paljon nyt niin 6 vuoden aikana, koska mä oon 6 vuotta sitten hommannut näärillit. Niin 6 vuoden aikana oli näkö huonontunut niin selkeästi, varsinkin tässä oikeanpuolimmaisessa silmässä. Ja myöskin vasempaan oli tullut hajalaittoa, mitä siinä on aikaisemmin ollut. Niin nyt sit seuraavaksi silmälääkärille. Mut joo, nyt kuitenkin keskitytään tämän viikonloppu rekikoiraseminaariin eikä meikäläisen silmiin. Me lähdetään tästä seuraavaksi aamupuolelle, kello jotain ehkä 7:20. 7:45 päästään hotelli aamupalalle ja sit me ajellaan siitä kohti siitä paikkaa, missä se seminaari on. Tänään mun outfittinä on Happy Huskies huppari, biker shortsit ja tadaa, haskisukat. Ja mehän ei mennä portaita, eiku hissillä. Kuka ei kohtikaan aamupalalla on mätämuna. Tämmönen aamupala tänään ei ollut croissantteja, mä oisin halunnut croissanttia ja täyttää sen croissantin erinäisillä asioilla, mitä ei ollut. Ei, voidaanko tehdä vielä poppelit ennen kuin mennään? Jos sä päästät, Sanna-Kaisa lähti paistamaan pohvelia. Mustavalkea. Nyt on aamupalat saatu syötyä ja lähdetään ajelemaan. Ui. Täällä sitten se koiraruoka, kun mulla on tuolla koiraruokaa mukana. Mä ostin tällaista ruskeata ripsiväriä, mä kokeilin sitä nyt. Koska jos mä laitan mustaa ripsiväriä, niin mä näytän aivan teini-ikäiseltä Pauliinalta. Niin tää on nyt aika kiva. Nyt olemme lähestymässä tätä aluetta. Ja heti Sanna-Kaista alkoi. Sanna-Kaista. Olis kukaan sanonut se ikinä Sanna-Kaistaksi? Okei, mä vaihdoin mun lipun tämmöseen. Elikkä vähäkö hieno tämmönen passi. Ja sit me saatiin tämmöset kassit, missä on kaikkea kivaa. Esim. Tämmönen valjakkoelämää-kirja. Ja mikä tää on? Joku mainos. Ja herkkuja koirille. Ja muita herkkuja koirille. Mä löysin tästä pöydältä tämmösiä tunnekortteja. Ja täällä on tämmönen kysymys. Jos sinulla olisi sopivasti aikaa ja rahaa, minkä harrastuksen aloittaisit? Niin vastakkaa tonne kommenttikenttään. Tää oli aika kiva kysymys. Sanna-Kaisa, mikä sun? Hevosia. Hevosia? Paljon hevosia. Joo. En mä halua harrastusta, mä jättäisin vaan työn ja harrastaisin enemmän koirien kanssa. Eli sä harrastaisit koiria? Niin, enemmän. Mäkin. Mulla olisi molemmat. Mulla olisi vuoroin kato koiria ja hevosia. Paljon koiria. Hevoset on kyllä kivoja. Niin. Sanna-Kaisa heti avasi tommosen limsan. Ja haisoo mun nenää hyvälle. Pian alkaa. Ensimmäinen luento ohi. Tultiin kattoo tänne messuille, että mitä kaikkea täällä on. Ja täällähän on aivan ihania turkoosia tämmösiä. Mikä se oli? Onks tää joustohihna? Ei, mutta tää on. Mä haluaisin tämmöistä. No niin, mä kävin tuolla messuilla. Tuolla oli myynnissä jotain asioita. Ja mä tilasin koirille 4 semmoista turkoosia toppatakkia retkiä ajatellen. Mut niitä ei nyt ollut, siis siellä oli vaan mustia. Mä halusin turkoosia, niin pitää tilata. Ja nyt alkaa toinen luento. Matti Salmi pitää. Nyt on ensimmäiset seminaarit ohi ja nyt mennään syömään lounasta. Tää on tää, siinä kävelee joku edessä. Tää on tää ostoskeskus. Mistä me päästään? Raymond tuli. Miten kiva kyltti. Hey girl! Nää syö jotain piknikkiä. Meikä kävi hakee sushia. Ihan kun me oltais oltu täällä kaupassa jo eilen. Nyt olisi karkit alennuksessa. Otetaanko ne 7 suklaalevyä 9 eurolla? 7 suklaalevyä. No niin, 9 eurolla. Sanna-Kaisa osti mulle 3 suklaapatukkaa. Jälkiruoksi itse tehtyä jäätelöä. Tässä on puolukkajätskiä, pannukakkujätskiä ja panoffeejätskiä. Tää on se pannukakku. Maistuu kyllä vähän siirapille. Siis niin, tässä on siirappia. Panoffe, jatkoon ja puolukka. Puolukka kaneli.
Kaneli hyppää vähän turhan vahvasti. Nyt vielä viimeinen luento, vähän siltä näyttää jo hiuksetkin. Sen jälkeen on arvonta. Mä oon ostanut 3 arpaa. Jännittää, että voitanko mä jotain vai voittaanko Sanna-Kaisa kenties? Here is the team. This is a bit later in the race from this year's Finnmark race. Nyt alkaa arvonta ja mulla on nää 3 arpalipuketta täällä ja nyt toivotaan, että mä voitan jotakin. Red dots. Mikä? On. No niin, eli 3. Number 53. 53. Vitonen liikaa. Mut annettiin shoppailemaan. Sanna-Kaisa, tää kuulostaa ihan sulta. Noin se. Mä ostan 2 flexiä. Tämmöstä M-kokosta. Maks 25 kilosille, mutta nää käy oikein hyvin Divalle ja Siirille. Back in the hotel. Ja taas otetaan rappus, että mehän ei noita hissiä käytä. Ei täällä onkaan nyt siivooja. Niin on muuten. Tämmönen hieno. No mä YouTubetan nyt. Elikkä siis, nyt on ensimmäinen päivä meidän seminaarista käytynä. Ja mitä opimme tänään? Sanne kanssa, mitä sä opit tänään? Tänään puhuttiin koiran ulosteesta, millaista se pitää olla. No siinä ei oikeastaan tullut mitään uutta hirveesti. Kyllä, mutta no mulla ei se viimeinen luento jäi vähän puoliksi kesken, kun tuli työpuhelu. Mutta kyllä tänään nyt ehkä jotakin on opittu. Mitä sä opit? Itteekin pitää tuijottaa eikä. No se oli yksi tärkeä asia kyllä jo. Matti Salmi piti luennon siitä, että sen kuskin, Musherin henkinen hyvinvointi, että miten hyvin itse voi, että se vaikuttaa niin paljon sitten koirinkin. Me ollaan tänään lähdössä syömään 6:30 ja myöskin niinku illanviettoon, että mä en ajatellut ottaa kameraa mukaan tonne illanviettoon. Hyvää huomenta! Täällä ollaan herätty. Toki luennot on jo alkanut ihan tarkoituksella. Nyt skipattiin tää ensimmäinen luento, koska me haluttiin nukkua, koska 2 aikaan ollaan yöllä vasta oltu nukkumassa. Oltiin siis syömässä ja sit vähän juhlimassa. Ja mä kävin yöllä, koska nyt ollaan isossa kaupungissa. Niin mä kävin yöllä kaupassa hakee sipsiä ja dippiä. Ja mä oon syönyt nää täällä iltapalaksi. Ja outfit checkaus. Mulla on tänään harmaa Happy Husky suppareiset tämmöset kollarit. Rillipäähän. Täältä, mä otan tommosen röstiperunan. Tässä aamupala tälle päivään röstiperuna, jotain makkaranpaloa, mistä mä varmaan tykkään. Riisipuuroa ja leipä. Ja siis tää on niinku tämmönen lautasmalli, mistä ei kannata ottaa mallia ollenkaan. Tää on nyt tämmönen spesiaali juttu. Täällä on tosi huono aamupala tässä hotellissa, missä me ollaan. Niin siksi mulla on nyt tämmöset valinnat. Täällä ei oikein ollut mitään parankaa. Niin muutenkin näitä mietin. Thank you so much for inviting me. Oli äsken luento. Mikä sen naisen nimi oli? Mä en osaa... Riine. Ja sukunimi. Kun mä oon tosi huono nimien kanssa, mutta ihan super motivoiva luento. Mä laitoinkin, että toi äskeinen videoklippi oli pätkä siitä. Tunti meni niinku ihan hujauksessa ja mä pidättelin itkua about koko luennon ajan. Tosi hyvä. Nyt me mennään syömään. Taas Revan tulee varmaan jotain pientä, koska ei oo ihan hirveä kuva nälkä, kun just käytiin vasta aamupalalla. Nyt me tultiin tänne markkinoille ja mä kävin itse asiassa äsken ostaa takin tuolta joku liike. Kävelemässä, katsellaan mitä täällä. Koira täällä, koira. No niin, nyt löytyi meille. Ei toi oo edes munkki. Joo, morjens. Kattokaa no miten taitava niinku maalari. Me nyt sitten kuitenkin tultiin tämmöiseen hakeen jätskiin. Ei otettu vohvelia, makkaraperunat söin. Ei syöty siis donitseja. Mä otan vaniljan, metsämarjan ja valkosuklaamansikan. That's one of my favorite seasons. Nyt me lähdemme takaisin Ivaloon. Viimeinen luento loppu, kello on 4:30 sunnuntaina. Ja tää mun auto alkoi tossa aikaisemmin jo pitää jotain ihmeellistä ääntä. Toivotaan, että se ääni ei enää kuulu. Toivottavasti päästään Ivaloon. Täällä ollaan Ivalossa kotona ja Mikkokin on täällä. Ja tosiaan auto ei mennyt rikki matkan varrella. Siitä on laturi menossa rikki, niin siksi se pitää sitä ihmeellistä ääntä. Ja mä oon tänään ollut silmälääkärissäkin. Mä tuossa videon alussa sanoin siitä, että mulla on silmäpaine koholla, mihin kävin silmälääkärissä. Ja ei ole mitään silmäsairautta, että ihan niin kun näkö on huonontunut niin kun luonnollisesti, kun on ikää tullut. Vaikka nyt ihan mahdottoman vanha vielä olekaan. Mut kuitenkin. Ja
Sitten sain tuolta kisoista niin paljon inspiraatiota, että ajattelin, että osallistuin siinä Ivalossa järjestettävään semmoiseen pitkän matkan kilpailuun, joka on siis 170 kilometriä. Se kilpaillaan tammikuun, en muista monesko päivässä kisa oli, katsotaan se pian, koska mä otan teidät mukaan sinne ilmoittautumiseen. Niin kuitenkin tämmöisenä haasteena mulle ja koirille, että en aio kilpailla niin kuin keskipitkällä matkalla tavoitteellisesti ensi kaudella. Viime kausihan mä kävin kaikki kilpailut läpi, mutta tällä kaudella nyt mun tavoitteena siihen isoon tai pitkään kisaan, 170 kilometriä pitkään kisaan, olisi päästä maaliin. Ja mä menisin siellä 8 koiralla ja näillä näkymin mä ottaisin vaan omia koiria sinne mukaan, että Doris ja Karabelkin tulis. Mutta ilmoittaudutaan kuitenkin sinne yhdessä nyt, niin te näette vähän, että millaista toi ilmoittautuminen on. Ja katsokaa, täällä on tullut ruskaa. Täällä on keltaista. Ollaan käyty eilen uimassa. Ja koirat on juoksuaitauksessa. Siellä on osa on omista tarhoissa tuolla. Siellä on Dioria, Diesel ja Doris ja Karabekki on itse asiassa noista tarhoista. Loput on tuolla. Aika ihania. Ja Mikon vanhempien koira on täällä myös, Turo. Hei Turo! Mut nyt mennään ilmoittautumaan kilpailuun. No niin, tässä näkyy tää näkymä. Nyt kun mä ilmoittaudun tona aikana, eli 1.–39, niin se on 200 € toi osallistumismaksu. Ilmoittaudu tästä. Pauliina Mäki ja 8 koiran luokka. Sitten mun jäsenseura on suomalainen siperianhusky-seura. Mä sain Ivalon Eräsopin itselleni sponsoriksi tähän kilpailuun. Tosi siistiä. Sitten kotisivut www.happyhuskies.fi. Nyt se on sitten tehty, eli ilmoittaudut. Ja mä laitoin sinne nyt, että haluan tähän kisaan mulle uusi kokemus koirien kanssa. Ja että haluan päästä maaliin tavoitteenani siis tälle kilpailulle. Ja nyt mä laitan vielä maksun menemään ja mä sanon teille kiitos. Ja tykätkää mun videosta ja seuratkaa mun kanavaa. Ja katsotaan sitten, että miten tää tuleva kilpailu sitten, että vähän jännittää. Pistäkää tekin sitten peukku pystyy meille siihen, eiks vaan? Mutta moikka!